niin Pertti, teille on tullut Suomen ensimmäiset suoralappuiset TXL-telat. Millaisia ovat ensimmäiset kokemukset näistä? No oltu yli 40 vuotta alalla ja on nähty monenlaista telaa ajan saatossa. Ja kyllä tämä suoralappunen tela on kumminkin tänä päivänä sellainen, että se jättää pienimmät jäljet sekä maastoon että myös tiellä, missä liikutaan. Ja nämä on sellaisia asioita, johon tänä päivänä kiinnitetään entistä enempi ja enempi huomiota. Ja meillä ratkaisee aika paljon sitten ne jäljet, mitä myö jätetään tielle tai maastoon. Teillä on ennenkin ollut Clarkin teloja. Osaatko kertoa, miten suoralappunen TXL eroaa normaalista TXL-mallista? Sillä on nimenomaan omaa merkitystä niissä jäljissä, maastojäljissä. Ja sitten noilla teillä, missä purku tapahtuu, niin päästään purkamaan tieltä, eikä ole niitä kiukkusia mökkiläisiä, eikä isäntiä huutamassa sitten, että säretään tietä. Että tämmöinen suoralappunen tela, niin se ei kaiva itseänsä siihen tienpintaan. Jättää oikeastaan aikana tielle sille tielle. Mitenkäs ohjattavuus ja vetokyky telasta maastoon ja renkaan ja telan välillä on tällaisella suoralappusella TXL? Tämmöinen suoralappunen telakenkähän kääntyy pikkusen huonommin kuin semmoinen kaareva, koska se ottaa isommalta alalta siihen kosketusta siihen maan pintaan. Mutta tässäkin TXS:ssä, kun on käännetty tämä lapun kärki, niin ei se ole nyt niin ratkaiseva negatiivinen ongelma siinä kääntyvyydessä. Että kyllä tähän asti on päästy kääntymään ihan sinne, minne on haluttukin, että ei se ole ongelma. Ja vetokyky on riittävä? No tämä TX-lappuhan on lähinnä tehty pehmosille maille. Ja se riittää vallan hyvin, että sitten kun mennään kivikoille ja mäkimaille, niin meiltäkin löytyy erilaisia koneita, jotka on varusteltu taas erilaisilla telaratkaisuilla. Niin tämä toimii erinomaisesti pehmoisilla mailla, mille tämä on tavallaan niin kuin tehty tämä tela. Kiitos. Kiitos.